Morjesta taas. Nyt onkin ihan tällaista virallista suomäntyharvennusta tässä, tai siis ensiharvennusta. Ehkä vähän turha pientä vielä on tällä kohdalla, mutta on täällä ollut vähän parempiakin alueita, missä on vähän järeempääkin. Saa tuohon väliin kuuro. Tässä on taas tällaista vähän hyllyvää tää maa. Ja pitäisikö meidän taas kokeilla, että onko tässä mutaa minkä verran alla. En ole nyt pitkään aikaa itse asiassa kyllä kokeillutkaan, että onko tässä minkälainen mutakerros. Nelisen metriä näyttää olevan tässä näin. Nyt ei suostu peruuttamaan sitä enää ylös. Onhan sitä siinäkin jo ihan tarpeeksi. Tossa ei nyt kovin pitkää matkaa tarvitsisi tuonne eteenpäin päästä, niin siellä on huomattavasti kovempaa tää maa. Tässä on kyllä semmoista, että ei mielellään takaisinpäin enää tuu tätä uraa, että saattaa ruveta painumaan. Koneet suoho. No niin, nyt se jo puljahti nähtävästi tää puoli. Mutta kun eteenpäin tästä on yritettävä mennä. Sopii kallisessa uudestaan päälle, jos se korjaa sitten asennon. Tarkoitushan olisi, että tää jäätyy nyt sitten. Sitten tässä näin, niin ajokoneekin onnistus keräämään nämä puut tältä pois. Joo, tääkin on vähän tämmönen aika huonotuottoinen työmaa, mutta tuosta nyt jos katsotte tuonne takateliin, meni nähtävästi jo ylälaitaa myöten tuolla suossa, että tässä on niinku uppoamispelekoa välillä. Tai käytännössä tällaisella kohdalla niin koko ajan on vähän semmonen pelekko persissä, että milloin tähän nyt sitten uppoo. Risuja ei juuri näistä männystä kyllä tuu avuksi tähän näin. No ei tullut siitäkään kuitu. Mitäs tästä otetaan? Otetaan tuo vaikka. Otetaan tää tästä välistä. Siinä noita lumeen alle jääneitä noista ei tuu minkäännäköisiä kuituja kyllä, niin jätetään ne tuohon. Tästä otetaan tämä ja sen vierestä tuo, niin sahaa jouralle tarpeeksi leveyttä. Kyllähän se, jos tänne keskelle suota uppoo tää kone, niin sanoo, että voi olla aikamoiset talakot saada ylös sitten. Toko tää saakeli kallistelee. Kallistelee vähän niinku jatkuvasti omiaa. Meinaan riittää paksuus kuitunes. Tuossa oli kyllä varmaan yksi pehmeämmistä kohdista, mistä tuli läpi tällä työmaalla.
ehkäpä sekin nyt siitä jäätyy sitten. Luopulokastaa tuosta tuohon Uraalle, niin saadaan vähän kannaketta. Mutta ei tule enää mitään. Tai ei oteta enää mitään. Tästä välistä pitää ottaa. Tuo tuossa eessä, niin otetaan se nyt pois siitä. Siitä nyt ei ole paljon hyötyä, vaikka tuon Uralle petäisikin tuolta noin. Sitten olisi vielä tuo männytakanta olisi yritettävä ottaa. Nyt se rupeaa taas kallista. Olisikohan tää uraa pitänyt jättää tekemättä? No en minä kyllä takaisinpäin tästä enää uskolla mennä. Uppoon ihan varmasti, jos lähden yrittää. Tää meneekin nyt vielä tänne uraalle päin tuosta noin. Vieläkö ylittäis tuon noin? Koko ajan vaan painuu kone syvemmälle suohon. Toinen puoli on onneksi sentään vielä kovalla. Nyt tehdään harkittu alamitta taas. Ja laitan kyllä vähän jo lukkoja päälle. Voi pelottaa tuon takapää. Ei, kyllä se tuli sieltä turvemaan pinnalle vielä ihan nöyrästi. Olisikohan sä tossa videon lopulla käytävä vähän käppäilemässä tossa noin, niin joka kattoo minkälaista uraa sinne tuli. Nyt on vähän enemmän puuta sitten kuin äsken. Sentään jotain harvennettavaakin välissä. Taas tuo tuosta. Joo, oli tuossa taas koneen kanssa aika paljon ongelmia. Kopin vakautus lakkas toimimasta. Ei nyt oikein missä se vika sitten oli, että oliko tuo noston anturit sitten sököinä vai oliko sitten tuo kaapelisarja, mutta kummatkin joutui vaihtamaan tuossa noin ennen kuin se rupesi toimimaan. Heti kun tuli yli 20 asteen pakkanen, niin alkoi nuo ongelmat taas antureiden kanssa ja AdBlue-järjestelmä kanssa herjäs kaiken näköistä vikaa tuossa noin jo. Sellaista perushommaa, vähän kovenee pakkaset näissä vehkeissä. Minä luulin, että me hakataan aukkoja nyt tällä edellisviikollakin, mutta
paskan marjat on ollut taas se yksi pieaukko, minkä tein tuossa. Näin talvella muuttuu tosi nopeasti nämä hakkuusuunnitelmat, kun tulee joku kiireellisempi talvikohde eteen, niin mennään kelin mukaan sitten. Haara tästä ei ehkä kuitua saa tehtyä. No ei se jää se tuo haara tuohon kuituneen. Ja eli tollasta tehdä. Niin mutkalla tuo tyvi, että ei sahannut heti läpi. Mennäänpäs tänne. Niistä tänne. No. Meinaa osua vireät oikealle puun. Niin olin sanomassa, että jos menis tuon isomman puun tästä oikealta puolelta ohi. Voisi vähän nostaa tuosta ehkä parempi tuohon noin. Nyt mennään niitten yli tuosta. Rupeaa vähän näyttää siltä, että jos tää suo pehmenee tuonne eteenpäin, niin kohta on jätettävä varmaan loppu kesken. On kyllä pientä tää mehtä, voi herra jest. Varmaan on keskijärjä joskus 40 litraa. Yhden kuijun puuta on paljon. Tuosta otetaan tää. Hirveen paljon ei viittis tuonne taaksepäin ottaa, vaikka tekisi mieli pakittaa vähän, että saa tilaa tuolle kohdalle enemmän aina, mutta Esu takaisin joutuu hieromaan tällä koneella tässä näin paljon, niin sittenhän se uppoo viimeistään tuohon noin. Tämmöisen suoteossa niin on tehtävä aika leveä uraa. Siinä käy nimittäin muuten silleen, että nuo kallistuu nuo uranlaita puut, niin sitten ajokoneet loppia vasten, kun se kerää puita, niin sitten kolo hiintuu, jos tekee sellaisen normi 4,5 metrin uraa. Niin semmonen 5 metriä suurin piirtein uran leveys tällaiselle kohteelle melkein pakko tehdä. Kyllä. Tuo on niin pieni, otetaan se siitä. Tää nyt uralle, eipä siitä mitään hyötyvää oo, ja nyt se taas keinuttaa, niin ettei meinaa puihin osua. Pikkasen mennä taaksepäin nyt kyllä taas, kun ei tuu kolohittua tuota lähintä puuta sitten korla niin helposti ainakaan vahingossa. Tässä tulee nyt vähän sitten taas, aika lähellä on tuo oikealla oleva puu, mutta
siinä ei ole sen takana minkäännäköistä puuta, niin ei voi oikein jättää sitten mitään. Jos tuon ottaa vielä pois, niin siihen tulee iso aukko. Tulee vähän järeempää mehtää taas tuossa eessäpäin. Tuosta joudutaan varmaan tekemään uraa tuolta kohdalta. Aika huonoja puita tällä kohdalla mitään jää. No, ehkä niistä kasvaa jonkinlainen mehti. Tää on kuivanut. Tossa on ihan tommonen suolampi tossa, tuolla niinku näkyy. Tosin taitaa olla kyllä kasvanut umpeen. Joo, ei tuossa kartalakaan kyllä oo edes enää vesistöä laitettu siihen niin, mut siinä on varmaan ollut jostain aikaa semmonen lampi. Ei taida kyllä kuivaa tulla. No, siitähän tuli oikein kolme kuitua. Tästä otetaan vielä välistä puu pois. Jäi tuo kuivasen lappa tuohon törröttämään. Tästä tulloo uraa. Olisikohan jopa ihan tukki tästä. Otetaan silleen, että saatais tuo kakshara puotettua näillä terillä irti tuolleen. Ei tarvi hieroa sitten eessun takaisin puolta päivää tulla kourulla, että se tippuu siitä. Aurinko rupee paistaa, niin rupee tulee kuuma kopissa. Aika netisti se paistaa tuolta vasemmalta. Niitäkin lähti poika oksahemmettiin. Ylettäs, just hätäseen. Siitä napataan välistä nuo kolme. Tai varmaan neljä tuolta takanta tuo pie, jos siitä tulee jotain. Kanta tuo huono puu kanssa, jos ylettää vaan. Sahaa tukee tuon.
jonkinlainen viive tullut tuohon syöttöön lähtöön. On se kyllä surkee tuo kippu, voi herra jestä. No, on sillä tilaa siinä kasvani olokaa. Jos kuten vielä toisen kerrankin sais joku harvennettua joskus, niin takoo sitten sillä reissulla sen pois. Kaiken parhain tästä välistä. Kyllähän tää vähän kohmettu tää pinta tästä nyt, kun piti kovia pakkasia tuossa muutaman päivän. Aluksi tuntui, ettei tästä tule yhtään mitään, kun joka paikka tuntui niin pehmeältä, mutta ilmeisesti se nyt pikkasen kumminkin kohmettu tuosta lumen altakin jo. Kun oli 30 kantturoissa pakkaskeleja pari päivää, niin ainakin nuo urat, mitä sitä ennen kerkesi tekemään, niin ne oli aika kovaa tuntuisia ajella nyt. Että ihan eri makuusia, mitä silloin kun hakkasin. Isokin vielä pois, kun siinä on kaksi haara. Tässä tuntuu olevan jo paljon kovempaa kuin äsken, kun ei enää tuo takapääkä uppo yhtään. Voi jo peruutellakin heissä takaisin vähän. Siitä, että nähdään ottaa tää. Mutta pitäis tuota takanta ottaa tuo kallellinen ottaa. Oh, nyt siitä tuli pieni jälkin tuohon isompaan puuhun. No. Ei tuota nyt voi sanoa vielä, että olisi tukkipuu mennyt pilalle tuosta naarmusta. Mutta eipähän sitä olisi tarvinnut tuotakaan tulkuun. Vähän hahtaammakunen paikka työntää kourahin. Varsinkin kun tää tälleen vielä heiluu, tää kone vähän sitten siellä koko ajan. Niin vähän haastetta lisää tähän tekemiseen. Nyt on sitten puita. Runkoja niin pirusti tällä kohdalla. Heti jos tää koko ajan oiskin enää isova, niin tästä jo vähän ruppes lähtemään rojuvakin tuohon ajouralle. Tipuuhan nyt sieltä välistä. Koivu tuohon puraalle kanssa. Se ei kyllä enää käänny tuohon kunnolla. Tehdään tuohon uusi kasaajon. Varmaan saadaan siihen kumminkin niin paljon puuta, että tulee ihan kunnon kokoinen kasaan.
ottais. Heippähän tuo nyt ainakin tosta. Isoimmassa puussa on taas kaksi haaraa, niin sepä kiva. Otetaan nuo kaksi isointa eestä pois ja mennään siitä kohdalta suoraan. Meidän rupeaa tähän suolle nyt tekemään turhan pääte mitään hirveetä mustia. Jep, kohta voitais käydä vähän käppäilemässä tuolla noin. Tännekin taas uusi kasa, niin leviää tasaisemmin näitä lappuksia tähän näin tälleen. Näin kun ei yritetä kaikkia tehdä samaa kasaa. Tätäkin työmaata on nimittäin jo tätä pari tuota vuotta venytetty tässä näin, kun ei ollut kunnon talautia, niin nyt yritetään sitten tehdä, kun kerrankin olisi jonkinlaista talavea. Ees hetken aikaa. Eipä siinä kyllä paksuus ihan riittänytkään. Tukkiin arvelin, että riittäisi, mutta ei riittänytkään. Niin taas yks kuivanu. Onneksi tää ei oo mikään FSC-tila, niin voi raapia noita kuivasiakin tuohon uralle kantamaan. Tän näköisekseen. Siinä on vielä yksi puu liikaa ainakin. No. Sormilla painoo vahingossa tuon kourat kiinni vähän ennenaikaisesti. Tuli siitä.
sitten noukitaan tästä välistä näitä pieniä pois. Sitä on uraa tehtävä. Tältä kohdalla tulee parempi. Ainakin omasta mielestä. Muuten joudutaan ottaa tuo vasemmalla oleva isoinkin puu pois, jos mennään tältä kohdalta. Tehdään se kasvamaan. Joutuu nyt ottaa vissiin nää kaikki kolme. Joo, kyllä se silleen on varmaan tehtävä, että tuo isoin tuonne. Mä oon tässä niin isoa puuta tällä kohdalla, että ei tarvii kovin paljon tähän jäähäkään näitä runkoja enää kasvamaan. No, sieltä meillä lähti valmista kasasta kuitumukkaa. Nyt sitten tuo. Lähteeköhän se takana oleva nyt tässä samalla sahauksella lähti. Ei se nyt suostu kääntymään sieltä pois. Sitä nyt vissiin tukin vuosi tehdä, niin tehdään nyt tuohon väliin vielä tukki. Se on tammikuukin jo pyörähtänyt loppupuoliskon puolelle, niin sanotusti nyt. Nopeasti se on lähtenyt tämäkin vuosi etenemään. Tää ei kuule edes huomaakaan, niin kohta on taas kesä. Tähän tuli hyvä ajoura pakka tähän. Aika riukuja on tässä välissä nämä puut. Terää mennä väliin. Pitäisikö kokeilla ihan, onko tässä nyt vielä mutaa alla vai onko tää nyt ihan kovaa maata. Otetaan tuo vaikka tuolta. Onko tässä nyt mutaa alla vielä? Ei tässä enää paljon ole. Tässä onko reilu metri. Melkein puolitoista. Ilman, kun se ei näy niin paljon hyllykkää tällä kohdalla. Äkkiä se muuttuu tuo tilanne. Sillähän tää tietysti kasvanut vähän isompaa puuta, kun on parempi maaperä. Joo, minä teen nämä pari puuta vielä tässä ja käyn vaan katsoa vähän minkälainen ura tuohon taakse tuli. Niin. No ei se varmaan tuosta videon välitykseltä niin tuohon koppiin näyttää, että eihän tuossa ole mitään sen kun antaa mennä vaan.
vipova ja kypärtää päähän. Ja... käydään pikkuinen kävely tekee tuossa mitä hakattiin. Portaat alas vielä. Kamera on ihan märkä. No niin. On se vähän tässäkin vielä painunut tää näin, mutta ei pahasti. Tää kun jäätyy, niin kyllä tää on ihan hyvä varmasti ajaa. Täällä kun oli tätä saakeli pientä puuta, niin ei saanut oikein minkäännäköistä risuakaan tähän alle. Niin joo, tässä oli kyllä tosi pehmeetä. Täällä on niinku... jo reilu puoli metriä painunut koneet tuonne maa sisään. No, ehkä se jäätyy, niin sit siitä pääsee, mutta... sellaista se on nytte. Ei voi oikeastaan paljon muuta sanoa, että tuli paha tehtyä. Toivottavasti ajomieskin selviä. Jep, ei mulla muuta. Ei muuta kuin morjesta.